Keskiverto lentokone painaa satoja tuhansia kiloja. Onko kukaan oikeasti miettinyt, että miten sillä pystyy lentää? Siellä tavaa moottori ja tätsit. Tän on pakko olla salaliitto. Salaliittopodi. Elia Silja ja Eetu ko. Ilmojen teille vie tietänään salaliittopodissa. Olenko ymmärtänyt oikein? Kyllä tänään lähdetään tämmöiselle virtuaaliselle lentokonematkalle. Oletko se kova lentäjä? No kyydissä istuu. Niin. Vai on, on, onko sulla lentäjäpapereita? <laughs> ei ole lentäjäpapereita, mutta kyllä pari kertaa vuodessa ainakin tulee yleensä lenneltyä ympäriinsä. Niin, niin. Ja sä, se on susta ihan totta, että ei ole mikään huijaus. Koska mietin sitä, kun sä sanoit tuon aiheen lentokoneet, että voiko se olla vaan sellainen niin kuin kuvitelma, että, että tosiasiassa ei ole olemassa lentokonetta, vaan on teleportti. Niin totta. Että tavallaan, että me pyörit, et, et meillä ei ole mitään ikkunoita, meillä on vaan niinku näytöt, mistä meille näytetään niinku mukaan joku tämmöinen nousu ja lento ja lasku. Niin, sitten se vähän tärisee niin, siellä niin välillä. Sit lopulta ja... se vaan teleporttaa se kone itsensä toiseen paikkaan. Tulee niin. tuosta putkasta ulos. Mennään putkasta sisään ja tullaan putkasta ulos. Niin, koska niin kuin, mulla on jotain tuttuja, jotka on joskus opiskellut niin kuin lentäjäksi, niin mitä mä oon nähnyt jotain niin videoita siellä, kun ne harjoittelee. Nehän lentäessä on simulaattoreissa. Sehän ei edes lennä oikealla koneella, vaan nehän harjoittelee niissä simulaattoreissa. Että sehän on varmaan se todellisuuskin, että se on yksi iso simulaattori vaan. Niin, niin. Sitten toki herää heti kysymys, että miten niille lentäjille maksetaan niin paljon palkkaa, jos tosiasiassa tämä on joku teleportti. Olisiko se se, että ne pysyy hiljaisena, että ne lahjotaan vähän niin kuin... Tutta. Koska sehän on siis oikeasti, jos puhutaan siitä, että mistä saa isoa liksaa, niin hyvin usein se ei liity siihen, että kuinka vaikeaa tai jollain tavalla paljon vaativaa se työ on, vaan se, että kuinka paljon siinä on salaisuuksia. Mm. Salaisuudet maksaa. Niin. Ja silloin, kun me tullaan lentäjien palkkoihin, niin jos mietitään, mitä lentäjä tekee, se vetelee vivuista ja painelee nappeja hyvin verrattavissa esimerkiksi bussikuskiin. Niin. Mutta sitten taas, kun mietitään tuloluokkia, niin ne ei olekaan ehkä ihan vastaavat. Niin, ja sitten toskin joku sanoi, että se on se vastuu. Mutta jos lukee tilastoja, niin Usein ihminen maailmassa on kuollut bussionnettomuudessa kuin lentoonnettomuudessa. Että kyllä mä sanoisin, että bussikuskeilla on niin se isompi vastuu kuin niin lentäjillä. Niinpä, ja harva lentäjä niin kovin usein joutuu painaan tööttiä tai tuskailemaan jossain ruuhkassa muiden sijassa. Kyllä se aika rauhassa saa mennä, ja heillä on erikseen vielä siis sekä lähtöpäässä että loppupäässä lennonjohtaja, joka opastaa. Niin. Bussikuskilla usein hyvä, jos on navigaattori. Usein mennään niinku aamuradion kanssa tavallaan sitä niin. matkaa eteenpäin, että ei siellä mitään niin opastajia ole. Niin, ja tuommoisessa perus hsl niin tuskin on mitään autopilot-nappia, no mitä voi painaa. Ole, Eikä <laughs> ole lentoemäntiä tarjoilemassa kahvia aina silloin tällöin, kun alkaa huikomaan. Niin. mutta joo, lentokoneen historia on, on erittäin mielenkiintoinen. Tuossa 1900-luvun alussa ihan niin rekoina vuosina, niin sieltä lasketaan, niin kuin, että olisi alkanut tämä moottoroitujen lentokoneiden historia. Sitä ennen oli vain paperilentokoneita, näinkö? <lacht> niin, <lacht> paperilentokoneet ja sitten muitakin tämmöisiä niinku tuulen avulla, vähän niin leijamaisia jotain vähän laitteita. purjehdukseen verrattavissa niin. olevia purjelentokoneet tyyppisiä ratkaisuja. Mitä muuten edelleenkin on, on tuota, yksi kaveri opiskelee lentäjäksi, niin paljon purje, Lentokoneella lentää edelleen, vaikka on jo tavallaan niin moottoroitujen parissa myöskin, niin se on vähän mm. semmoinen niin kevyempi muoto. En tiedä, onko tämmöistä samanlaista kuin veneilyssä, että parempi kansa menee sitten tuulen voimalla, kertoo jotain älykkyysosamäärästä, who knows. Niin. Mutta satoja tonnia painava vekotin lentää, kun siellä laittaa moottorit siipiä. Mun mielestä kuulostaa hyvin erikoiselta. Niin, kuulostaa, että tosiaan nämä kuuluisat Wrightin veljekset keksitään polttomoottorilla toimivan lentokoneen. Mut. Onko sitä yhtään avattu sitä prosessia, että miten he siis keksitään? Koska musta tuntuu niin kuin hassulta se, että, että, meillä on joku tämmöinen leijalentokone ja sitten yhtäkkiä me lennetäänkin tuommoisella niin kuin huomattavasti raskaammalla kalustolla. Niin. Et kuinka pienestä hän on aloittanut? No sitä ei varmaan tarina kerro, kun se on keksitty joskus miekka ja kivi missä ei ihan hirveästi ole videokameroita tai niin. muuta dokumentaatiota ollut. No kyllä tässä itse asiassa tämä eka lento ei ollut mikään kauhean vakuuttavaa. Että, et tässä lukee, että ensi lento jossa ohjaajana toimii tämä toinen veljeksistä, eli Orville Wright. Se, se kesti 12 sekuntia, ja se meni 37 metriä eteenpäin. Et mä en tiedä, onko siinä nyt ollut se moottori, mikä on toiminut, tai onko ne vaan hypännyt tarpeeksi koval vauhdilla eteenpäin. <coughs> niin, totta, tosi, tosi, mä en ton perusteella vielä ehkä just uskoisi, että pystymme lentämään moottorilla. Niin. Mutta siitä se on kehittynyt raitin veljeksi, että se virallisesti keksi. Sittenhän, meillä on tämä tota, Amanda Earhart, joka meni mm -hmm. Atlantin yli ensimmäisen kerran. Eikö tämä ollut hänen tarinansa? Oli joo. Kato, Kul... me on historian tunneella käynyt. Siis tämä oli rehellisesti nyt ihan ulkomuistista. <coughs> <coughs> niin, hän oli siis tämmöinen ku se uranuurtaja nainen, joka oli niin kuin ensimmäisiä naislentäjiä. Ja hän sitten päätti tehdä tämmöisen tempauksen, että hänpä lähtee lentää vuonna 1937 maailman ympäri. Niin, niin se oli ihan maailman ympäri asti. Joo. joo, lähti joo. jenkeistä ja... Tuli Jenkeihin. Niin, mutta sitten hän katosi tyynellä merellä. Ai joo, tämmöinen mulla on mennyt ihan. Mihin niin hän sitten hävisi? Joo, hän hän kat... siis, mistä hän löytyi? <laughs> Ei hän ole löytynyt vielä tähänkään päivään mennessä. Tämä on se. Siis onko oikeasti näin? <laughs> joo, joo. En eh, mä tämmöistä tiedä. Mä luulin, että hän oli vaan niin kuin, jotenkin tosi hyvä lentäjä, Ei, mä en tiedä, että hän oli siis kadonnut koko ajan. Joo, siis se kone ilmeisesti tippui ainakin päin Tyyntä-Valtamerta, tyyntä ja sitä ei ole ikinä löydetty tähän päivään mennessä. Että väistämättä herää kysymys, että olisiko sitten tämä Earhart kuullut tai nähnyt jotain, mitä hän ei olisi pitänyt mm. nähdä. Mutta toi kyllä ehkä vähän latistaa just tuota tarinaa silleen, että, että hän katosi. Versus just se, että niin on tosiasiassa, niin se on vaan tippunut se kone, ja niin. tohon aikaan ei ole hirveästi ollut mitään tutkijaa eikä eikä blackboxeja niissä koneissa, milloin on voitu sitten jännittää, niin. että miten tässä on käynyt. Mutta sitä vielä on nykyään nämä kaksi isoa, on Airbus ja Boeing, jotka käytännössä dominoivat tätä niin kuin mm. matkustajalentokonekenttää. Toki on sitten kaiken maailman tupolevejä venäläisiä, mutta ei semmoisen kyydin uskalla kukaan mennä, kun joka toinen tippuu tonttiin. Niin. niin, joo, eli Boeing on ehkä niin kuin, ainakin mulle ehkä se mutta että aina finskit ja kaikki on niin. yleensä Boeingeja että Jenkki, Jenkki, firma jonka on kehitellyt William E. Boeing tuossa 1900-luvun alussa, ja hän on tämmöisen saksalaisen kaivosinsinööri Wilhelm Böjengin poika. Eli tupla vielä lähtee, ja tässä nyt kun muistelen tätä meidän tarinaamme tässä, mitä on käyty, niin Wrightithan mm. on myöskin tupla V, niin, kyllä. Wright ja eteen tupla V, niin Voisiko tästä tuplaveestä nyt vetää kuitenkin jotain johtopäätöksiä? Onko tämä tämmöinen niinku symbolinen tavallaan niin. lennon? Sitten meillä on Amanda, tuplave, Earhart, nämä on kaikki niin. niinku tätä samaa sarjaa. Niin. Niin, Voisiko tämä tuplave olla nyt joku tämmöinen tietynlainen niin salaseuran tai jonkun tämmöisen, mä en tiedä, ehkä huono verrata, mutta nyt tämän sodan aikana Venäjällä on tämä Zeta. Niin. Ni Voisiko tuplave, onko se joku win? No en mä tiedä, onko vähän niin. huono. Mutta niinku jotain jotainhan tämä tupla V niinku selvästi symboloi niinku lentokykyyn ja siihen niinku niin. jopa epäluonnollisiin voimiin, koska edelleenkin mun täytyy palata siihen, että monta sataa tonnia metallipalikka ja sitten mä laitan siihen kaksi jotain kusista moottoriin se, mukaan lentää. Ja sitten se on kuitenkin niin pienestä kiinni, kun katsoo lentodokumentteja, niin se on niin läppä väärässä asennossa, niin yhtäkkiä se on tontissa se kone. Niin. niin. Se mun mielestä kuulostaa tosi hassulta, että meillä on niin kallis, niin painava kone, ja sitten se on niin kuin ihan jostain pienestä läpäasennosta kiinni, että se tulee tonttiin. Niin, mutta joo, siis toi tupla V, että mikä se tarkoittaa. Totta kai ekana voisi tulla mieleen, että no wings, niin kuin siivet, tai wind, mm -hmm. niin kuin tuuli. Mutta sitten mä aloin miettiä, että tosiaan tämä William Boeingin isä, Wilhelm Boeing oli tämä saksalainen kaivosinsinööri, että et jostain hän, hän niin Boeing-lentokoneen, että olisiko se hänen faija sit sieltä Saksan kaivoksista löytänyt vaikka jonkun salaisen arkuun, niin arkun, missä on joku pulveri, millä lennetään. Tai taikasauvan. Niin. Ja tiedätkö, kenellä on taikasauva? Noidilla. Ja mikä noita on? No, witch. Aivan. Tupla W witch. Mä sanon, että tämä on nyt purettu, tää <coughs>